Kiitos, viime vuodesta on mennyt ja nyt uusi vuosi on tullut. Minä toivon, että te jatkatte katsomista mun video ja myöskin lisäseuraajia. Ja se, että ilman teistä ei varmaan olisi ollut jo melkein 200 seuraajia. Minä silti kiitän tänä vuonna. Minä luulen, että te jatkatte mun kanssa ja kirjoittakaa kommentteja, mitä te haluatte ja mitä te toivotte, millainen ruoka, millainen matka. Kirjoita, kommentti on tosi tärkeä. Minä uskon se, että jos te kirjoita omat toiveet, minä yritän tehdä, mitä te toivotte. Kiitän siitä viime vuodesta tosi paljon. Ja myöskin tänä vuonna odotan, että lisäseuraajia antakaa kavereille ja näytä kavereille. Muista se, että myöskin, että kaikkia matka, missä me olemme mennyt, myöskin on tosi tärkeät toiveet ja kirjoitakaa siitä paranemista. Jos te kirjoita sinne, me voi myöskin, te voitte auttaa paranemista. Eli se on tärkeää teidän kommentteja. Ja viime vuonna oli hyvä vuosi, nyt on vuosi, olemme YouTube. Ja nyt me toivomme, että tänä vuonna me saadamme 500 seuraajaa. Ja se on hirveän tärkeä meille. Ilman teistä ei varmaan mennä siihen asti. Mutta minä odotan, että te tuette, se on tärkeää. Ja olkaa mukaan. Mä tiedän, se espanjan kieli se on aina mun puhe, mutta myöskin te voi toivotte. Myöskin minä osaan suomea, mutta helpompi kyllä suomi espanjan kieli. Mutta jos te toivotte, mitä te haluatte, minä yritän tehdä. Minä toivon, että te jatkatte mun kanssa. Kiitos. Muistakaa vielä, että voitte laittaa nämä ohjelmat suomen kielellä tekstityksen sinne alle.